Mä olen Harri Mankonen, IVF-biologi. Mä työskentelen TYKSin naisten klinikalla fertiliteettilaboratoriossa lapsettomuushoitoja parissa. Mä olen Turun yliopistosta valmistunut biologi ja nyt 13 vuotta työskennellyt tässä TYKSin naisten klinikalla. Mun työhän kuuluu ihan lasten tekemistä käsityönä labrassa. Sitten tietysti mun pitää menetelmät pitää ajantasalla, toki yhdessä mun laboratoriohenkilökunnan kanssa, että tämä on tiimityötä. Että yksinhän tätä ei tehdä täällä. Meillä on useita henkilöitä, meillä on labrahoitajia ja toinen biologi, jotka työskennellään yhdessä tiiminä tuolla laboratoriossa. Mä vastaan viranomaisraporttien tekemisestä Fimealle ja Valviralle, jotka meidän valvovi viranomaisia. Sitten tietysti potilastyö. Mä biologina kohtaan pariskunnan kummankin jäsenen yleensä nämä naiset, hoidettavat naiset munasolun keräyksessä ja toisaalta alkiosiirrossa ja miehet spermanäytteen tuonnin yhteydessä. Tietysti työssä on palkitsevinta se, kun saadaan joku kauan hoidettu pariskunta onnellisesti isäksi ja äidiksi. Et se on tietysti meidän tavoite, että ei me tyydytä tietenkään siihen, että me saadaan hyviä alkioita ja hyviä näytteitä, ja kyllä meidän päämäärä on se yhden terveen lapsen syntymä aina. TYKSissä työskentelyssä on ehkä parasta se, että saa toimia moniammatillisessa organisaatiossa, ja tämä työ itsessään on sopiva yhdistelmä biologiaa, lisääntymislääketiedettä ja alkion kehitystä. Ja sitten tietysti mä pidän paljon käsityöstä ja mä oon omassa mielestäni aika kätevä tuolla laboratoriossa, niin kuin meidän koko muukin henkilökunta.